kaikki hyvä loppuu aikanaan, eli viimeisen lomaviikon ensimmäinen päivä maanantai, 5. lomaviikon maanantaipäivä alkamassa ja oltiin tässä Krispholmin linnan kupeessa Mariafredissä. 2 yötä oli niin nätti toi rantapaikka ja rauhallinen, tosi hiljasta pieni kylä, niin ei käytännössä mitään melua, ei edes autoja liikkunut öisin. Ja sit tossa noin on tommonen tälle, onks tää nyt vierasvenesatama, niin sille tarkoitetut huoltotilat, vessat on ihan yleisesti auki ja sit noi suihkut kahta puolta niin saatiin tuolta satamakonttorilta 10 eurolla koodi. Eli näitä kannattaa varmaan hyödyntää, jos ei leirintäalueita käytä, niin menee sitten näiden vierasvenesatamien läheisyyteen, niin pääsee sitten suihkuun, kun käypi vähän kyselemässä tuolta, niin ihan hyvät siistit suihkut. Ja nyt käytiin eilen illalla ja nyt käytiin vielä aamusuihkussa, niin mä uskon, että siinä oli 10 eurolle ihan vastinetta mukavasti. Niin. Toki retkisuihkukin on mukana, mutta se on aina vähän enemmän värkkäämistä sen kanssa. Niin, tommonen lämmin suihkutila on aina ihan jees. Ja täällä on näköjään kollegojakin. Tässä on ilmeisesti ravintolan lisäksi myös majoitusta, koska tässä on kaksi bussia. Ei pääse työt unohtumaan, kun täällä on näitä busseja. Niin Setra ja VDL täällä ilmeisesti ollut yön parkissa. Tää Setra on näkynyt tässä koko parin päivän ajan, mutta nyt oli toi VDL tupsahtanut tohon sitten varmaan eilen illalla. Eilen illalla Itävallan ja Veitsin kilvissä, niin kuin näkyy. Viime yönähän meillä oli aamuyöstä johonkin aikaan aika mielenkiintoinen herätyskokemus, kun heräsin siihen, kun kuului semmoista rapinaa, ihan kuin olisi jotain isoa pressua levitelty tuossa auton vieressä. Ja se oli niin kuin ensifiilis. No sitten tietysti ulos katsomaan, että mitä täällä tapahtuu. Ja tässä nurmikolla, mikä on tää tämmönen pieni puisto, niin täällähän on sadettimet. Sadettimet tonne upotettu tonne nurmikoihin. Siellä täällä tuollakin näkyy tommonen musta tötsä useammasta kohtaa. Se vesisuihku oli niin voimakas ja se tuli silleen niin kuin viuhkana kääntyi tosta, niin sit se aina se jonkun 3-4 sekuntia se ylsi tähän autoon asti, niin ihan semmosena isona pisaroina niin heitti tohon auton päälle. Niin ei tullut ihan ekana mieleen moinen, mutta tulipahan ilmanen keulanpesu siinä sitten samalla ja ilmeisesti tässä oli meitä 4 autoa yöpymässä, niin siinä joku heräsi siihen samaan vesisuihkuun ja käynnisti jopa hädissään autonkin. Että kaikenlaista voi sattua puskaparkeissa. Tultiin tähän Skogsklosterin linnaan. Tämähän on tässä Uppsalasta noin tunti etelään päin. Ja 1600-luvulla rakennettu yksityinen palatsi. Valtio on sen 1967 ottanut sitten haltuunsa ja nykyisin se on museona. Siellä on Euroopankin mittapuussa tosi iso asekokoelma, vanhoja aseita ja yli 600 taulun muotokuva kokoelma löytyy myös ja mennään katsomaan lähempää. Tommonen upea puukuja tossa ja sitten tämmönen nurmiaukio tässä linnan edustalla. Ja täältä tää palatsi näyttää, että 1600-luvullakin on ollut yksityisilläkin Ruotsissa rahaa.
varaa ollut rakentaa tämmönen pytinki. Saavuttiin Uppsalaan ja tultiin tähän Uppsalan linnalle. Aurinkokin rupesi paistaa. Uppsalan linnahan on valmistunut 1500-luvulla. Täällä on ollut iso tulipalo 1700-luvun alussa ja tällä hetkellähän tää toimii Uppsalan maaherran residenssinä. Mennään katsoa tonne sisäpihalle, mitä siellä näkyy. Täältähän täällä linnan sisäpihalla näyttää. No, tuolla näkyy Uppsalan kirkon tornitkin, niistä seuraavassa videossa varmaan lisää. Ja täällähän näkyy sitten, avautuu upeasti tonne Uppsalan kasvitieteelliseen puutarhaan näkymä tästä linnan aukiolta. Aikas nättiä. Att tro på allt är svaghet. Att inte tro alls är galenskap. To believe in everything is weakness. To not believe at all is madness. Täältä linnan sisältähän löytyy tämmönen näyttely. Ruotsin historiasta. Ja seuraavana Uppsalan tuomiokirkko. Tuolla jossain 118 metrin päässä noi ristit. Pohjoismaiden suurin kirkko. Eli yhtä korkea kuin pitkäkin, 118 metriä on pituutta ja korkeutta. Ja kellotkin siellä komeasti kumahtelee just sopivasti. Mennään kurkkaa sisältä. No niin. Tämähän oli 1400-luvulla rakennettu. Kirkko. Nämä ruotsalaiset kirkot on vähän erilaisia ainakin mitä Suomessa on tottunut. Täällä on tämmösiä kaiken näköisiä juttuja täällä kirkon sivuilla ja saarnastuolikin on keskellä kirkkoa tossa. Tuolla noin näkyy ja sitten täällä on erilaisia merkkihenkilöiden hautoja ja täällä ristikoiden takana sivussa ja toki myös tuolla lattian allakin on sitten hautakammioita. Että täällä on aika paljon nähtävää. Täällä lukee näitä tekstejä lattioissa ja täältä löytyy näitä lattian alle haudattuja sitten. Täällä on tämmöiset rautalenkit, että saa kivet ylös, jos on tarvetta moiselle.
Täällä kirkon pihalla ja kirkossa sisällä on tämmönen Who I Am-näyttely, joka kertoo ajassamme sitten, haastaa ihmisiä miettimään, että mitä ihmisarvo on. Ja siinäpä kysymys jokaiselle, who I am. Napataan tästä vähän Uppsalan keskustakuvaa tästä joen varrelta. Tän näköistä täällä. Ja meidän suosikkihan Uppsalassa tai yleensäkin Ruotsissa, niin tämmöiset pehmisjäätelöt. Tää koostumus on jotenkin huomattavasti jämäkämpää ja maistuvampaa pelkkä vaniljajäätelö ja siihen vähän rösseliä ja kastiketta, niin ai että! Ottakaa suomalaiset pehmiksen valmistajat oppia. Ja sitten täältä Uppsalan keskustasta, kirkon läheisyydestä, löytyy näitä riimukiviä, jotka on rautakaudelta ja varhaiskeskiajalta. Sisältää sen aikaista kirjoitusta ja kuvasymboleja ja liittyy viikinkien juttuihin sitten. Näitä löytyy täältä useitakin täältä puistosta. Morjesta! Uppsalassa kun ollaan, niin tämähän on tunnettu salibändin kaupunki. Ja meilläkin salibändin historiaa löytyy, niin tultiin Fyrishovia tietysti katsomaan, vanhoja muistelen. 11 kertaa täällä erinäisten joukkueiden kanssa bussilla oltu. Ja täällähän on tämmönen Sturretta-kappen aina vuodenvaihteessa maailman suurin salibänditurnaus. Elikkä tässä näin näkyy Fyrishov. No niin, ja nythän tullaan tähän toiseen salibändin pyhättöön, eli IFU Areenalle. Tämähän valmistui 2016 ja täällä on 5 salibändikenttää ja suurin kenttä katsoma vetää 2800 henkeä. Täällä kelpaa salibändiä pelata. Ruotsissa tää tietysti vähän tämmöisenä salibändin mahtimaana, niin tää salibändi on huomattavasti harrastetumpi laji kuin Suomessa. Ja tosi säpäkonkarit muistaa ennen IFUn aikoja, niin Gamlishallen. Sielläkin on joskus pelattu. Löydettiin täältä Gamla Uppsalasta Storgårdenin. Tuolla lukee Storgården, joku rakennus. Tuolla kyltissä lukee tuolla noin Odisborg, Gamla Uppsala. Löytyy sieltä Park Fortniteista. Täällä on ihan ilmanen matkaparkki. On ihan asuntoauton kuvalla paikat merkattu ja tässä näitä kalustoa riittää ja taitaapa siellä yksi toinenkin suomalainen meidän lisäksi olla. Sitten tuolla rakennuksessa niin siellä on vessat ja vesipiste. Vessat ja vesipiste, niin ihan hyvin varustettu. Veikkaanpä, että on aika rauhallinen yö. Tuossa on joku
puistomainen piha, en tiedä mikä rakennus se on. Kaplansgården lukee siinä seinässä. Tämmönen mesta, mutta me ruvetaan tekemään päivällistä tässä. Ja tästä jatketaan huomenna sitten tonne Norrtäljen suuntaan. Viimeinen lomapäivä täällä Ruotsissa. 5. viikko menty tai 5 viikkoa menty ja huomenna se laiva lähtee koti Suomeen ja arki alkaa sitten seuraavan viikon maanantaina. Parkfornightista löytyi täältä Norrtäljestä, tultiin tänne nyt, tästä on se 20 minuuttia tuohon Kapellskäriin, mistä huomenna aamuna lähtee lautta, niin tästä on hyvä siirtyä sitten huomenna tuohon lautalle. Löydettiin tämmönen venesatamaparkki. Parkki tästä, varmaan keskusta on jossain tossa suunnassa, niin syödään tossa vähän ja otetaan pyörät alle, kun tuli tosiaan tämmönen hieno päivä. Varmaan joku 24, 25 lämmintä ja siinä on suojassa nurkkaus. Tuossa takaovien ja kaislikon suojassa meinattiin illalla käydä suihkussa, kun on toi retkisuihku tuossa mukana, niin lämmitetään vettä tuossa kahvipannulla vähän tuossa kaasuliedellä ja suihkutellaan sitten, niin löytyi tämmönen mukava nurkkapaikka. Täällä on Tiinan keittiössä tulee, onko sulla se rasia vielä? Ton näköisiä gluteenittomia tortelliineja tulee siinä ja sitten täällä on, eli jos en ole näyttänyt, niin meillä on tämmönen pieni kaasuliesi kaasupatruunoilla. Sen saa helposti siirrettyä tarvittaessa vaikka uloskin ja sitten on samankokoinen tämmönen kaasugrilli 2 polttimolla. Samanlaiset patruunat, 220 gramman patruunat tuolla tässäkin, niin tätäkin on helppo sitten siirrellä ja ottaa vaikka rannalle tai jonnekin mukaan tai missä ikinä halukaan grillailla ja näin, niin. Helpot systeemit ja yllättävän pitkään nämä kaasupatruunat kestää, että tossakin varmaan 6, 7, 8 makkarat yhdellä patruunalla grillailee. Ei tietysti ihan varmaan niin edullista ole toi kaasu kuin jostain 11 kilon pullosta sitten, mutta sanotaan, että toi vaivattomuus menee sitten edelle, eikä tarvii niitä isoja pulloja kuskata näin pienessä autossa on oikein tällä hetkellä meille tilaakaan niille. Ja sitten tässä on tää liikuteltavuus sitten, tää etu ja itse asiassa tässä kaasukeittimessä niin löytyy myös kaasun sisääntulo tosta, että saa toki sitten isommastakin pullosta siihen kaasua, jos semmoiseen ratkaisuun joskus päätyy. Mutta ei mitään, me nautitaan upeasta viimeisestä päivästä ja syödään ja lähdetään polkaseen. Ja tuolla on näköjään tuolla ylhäällä on toinen parkki, siellä oli pari autoa parkissa ja tuosta noiden autojen vasemmalla puolella löytyy vessat ja tää niinku uimarannan puoli on tässä sitten pientä hiekkarannan tynkää tossa noin ja tuolla on joku tommonen ilmeisen hylätyn näköinen terassiravintolakin jonkun vuoden ollut tyhjillään varmaan. Näihin maisemiin. Pikkupyykkikin saatiin pestyä ja eka kertaa
pyykkinarun käytössä. Elikkä ne siellä Mikkelin nurkilla laittamat koukut pääs käyttöön nyt sitten tosi toimissa täällä Norrtäljessä jopa 3 viikkoa laiton jälkeen. Että ei mikään turha patentti. Tultiin tähän Norrtäljen keskustaan. Täältähän löytyy oikein mukava viihtyisä vanha kaupunki kävelykatuineen. En tiedä, olisiko siinä vaikka joku kaupungin talokin. Kellotornit ja kaikki. Jatkuu tonne, niin kuin kuvasta näkyy, aika pitkälle ja sama toiseen suuntaan. Tuoltakin tultiin varmaan jo 500-600 metriä pyörien kanssa. Oikein nätin näköistä. Tässäkin pikkukaupungissa. Pitäis saada ne pehmikset taas jostain. Viimeiset pehmikset Ruotsissa. Katsottiin tuossa huomenna illaksi Naantaliinkin lupas. Hienoa aurinkoista säätä, niin kiva tulla hyvässä säässä koti-Suomeenkin sitten. Viimeistä iltaa juhlistamaan Ruotsissa Norrtäljen terassille. Kuten kuvasta näkyy, kaverikin on ihan vauhdissa. Kiitos. Moikka moi. Kapellskär. Viimeiset 12 minuuttia ajoa Ruotsin puolella ja pari viikkoa Ruotsissa takana. Kaikki mennyt ihan mainiosti, vaikka vähän joku pieni laakeriääni edelleen tuolta kuuluukin, mutta ei ole voimistunut. Hyvä poksu. Ja tuosta 10.45 Finlinesilla Naantaliin ja siitä sitten pari päivää tuossa Turun seudulla ja perjantaiksi kotiin. Tämmösiä haaveita olisi. Katsotaan miten toteutuu sitten. Kiitos Ruotsi ja upeeseen säähän saadaan lopettaa. Näillä mennään. Moikka! Ja täytyy kyllä myöntää, että säät on meitä hellinä. No niin, lähestytään Longnäsin satamaa ja toi pinkanapus saatiin alta pois, niin perutellaan tuohon laituriin. Tää sisaralus on menossa kohti Ruotsia. Morjes! Tultiin Naantaliin laivasta ulos ja kurvattiin Kuningaskebabin kautta ja sitten puskaparkki Aurajoen rannasta ja tuolla näkyy Suomen Joutsen ja hotellilaiva Bore, missä on joskus tullut yövyttyä sielläkin.
huomenta. Torstai-aamunen Turku heräilee pikkuhiljaa. Siinä on purjelaiva remontin alla. Pikkasen siirrettiin tuossa eilen illalla, vielä löydettiin tosta tasaisempi ruutu vielä. Niin kelpas nukkua, kun oli sänky suorassa. Lähdetään tekemään pikku aamupäiväkävely tuohon Turkuun ja sitten siirrytään tonne seuraavaan kohteeseen. No niin, nyt ollaan köpötelty tässä Aurajoen vartta tovin verran ja Turkuhan tarjoaa tämmösiä sähköisiä kulkuneuvoja täällä ilmaiseksi. Elikkä tässä näkyy kohta. Meni tonne vastarannalle just tässä veneen laivan takana. Tässä on näitä ravintolalaivoja useitakin Aurajoen rannassa parkissa. Täältä pitäisi kohta pilkistää tämmönen pieni lautta. Eli katsotaan, jos päästään ton kyytiin hyppäämään. Otetaan tästä vähän faktaakin. Sieltä löytyy. Ja voi mennä myös polkupyörän kanssa, mutta mopedit ei ole sallittuja. Sieltähän se föri tulee nyt tänne meidän puolelle Aurajokeen. Ja tämähän on vanha paatti, 1904 valmistunut, otettu käyttöön. Ollut höyrykoneella ja 53 vuonna dieselöity ja nyt sitten 2017 sähkömoottorilla mennään, eli ketjuvetoinen juttu ja sähkömoottorit vetää ja yön aikana aina ladataan akut sitten, niin valmis seuraavaan päivään ja 75 henkeä otetaan kyytiin ja tosiaan ne polkupyörätkin on mahdollista tuoda mukana, niin kuin kuvasta näkyy. Hypätään kyytiin. No niin, hypätään paattiin. Täällähän tuulee oikein mukavan vilvottavasti Aurajokea pitkin. Upeet on säät Suomessakin. 3 ja 4 luvattu tälle päivälle. Siellä olisi sitten se Kaakolanmäki tuolla, entinen vankila. Kaakolan vankila siellä mäen päällä. Sitten olisi seuraavana sähköisenä kulkuneuvona Turussa Funiculaari 2019 valmistunut ja 30 metriä nousee tuonne Kakolanmäelle. 8 kilometriä tunnissa on nopeus ja radan pituus 130 metriä. Mennään katsoa siitä.
nyt tultiin tähän Kakolanmäelle sitten mäen päälle ja täältähän tää vanha vankila löytyy, joka on nyt tämmöiseksi turistinähtävyydeksi erilaisia firmojen myymälöitä. Leipomoa, spaata, kampaamoa, kaikkea löytyy. Kaikkea löytyy täältä sisäpihalta. Sitten mennään katsomaan lähemmin miltä se näyttää. Täällä on semmonen aikuisten spa. Joskus joku vuosi takaperin siellä käytykin. Eli ei löydy mitään vesiliukumäkiä eikä tämmösiä. Vähän niinku enemmän aikuisille suunnattu. Tän näköistä. Täällä on asuntoja, myös ihmisiä asuu täällä. Ja. Siitä pääsee spaahan. Saa nähdä kuinka meidän nyt käy. Täällä on ainakin silloin alkuja ollut paljon juhlia. Joo, tämmönen. Nyt tulee hurja kiitos. Vaiheri vetonen ja iskoilla menee. Vastapaino menee siinä ylöspäin. Jyrkkenee loppua kohti. Tämmönen pieni kissijuna, miksi tätä siinä kutsumaan. Me päästiin perille. Ehkä. Mikäs täältä löytyy? Jymy-yllätys kenties. Täältähän löytyy tuttuja. Pääset. Jos haluat. Siellä on gluteenit vohvelikin vielä. Ei oo valitettavasti niitä jo nyt. Tää! Ne on loppu. Ai. Mä itse asiassa suosittelin niitä Villallekin, mutta se vetäisi iso suojaa, niin onneksi ei ikinä ottanut. Okei. No niin. Meeri Tyttönen löytyi täältä. Miksi Turus kannattaa käydä juuri tällä kioskilla? Nyt oli vaikea kysymys. Tietysti. No niin just. Ja upeat maisemat. Aurinkovarjot lentelee. Pieni tuulenvire täällä, mutta täältähän se Meeri löytyy. Kioskilta katsotaan, saadaanko täältä virkistystä kesäpäivää. Jymyjäätelöthän on Suomisen maidon tuottamia Aurassa ja löytyy myös sieltä oman kaupan pakastealtaasta ja kioskejahan löytyy. Kattelinko, että itäisin oli Kotkassa ja tässä Etelä-Suomen alueella on useita kioskia ja jäätelövaunun voi tilata sinne kesätapahtumaankin, jos semmoisen järjestää, niin saa sitten jätskit sinnekin. Ja nythän te huomasitte, minkä takia kannattaa tulla Ruissalon Jymy-kioskille, kun Meeri palvelee iloisesti täällä. Niin
Tänne vaan kaikki Jätskin ystävät. Huomenta. Se olisi perjantai-aamua. 16 tultiin eilen tähän vielä yksi yö olemaan ja nyt olisi kotiin lähdön aika. Ihan piakkoin. Viimeisiä lomapäiviä tässä menee ja tähän oli hyvä päättää tämä Norja-Ruotsi-turnee. Tästä me lähettiinkin, niin tää on hyvä tämmönen välietappi ja huolto päivää tässä Kuusistossa pitää. Tämmösiä. Katsotaan, keksitäänkö tuossa viikonlopun aikana vielä jotain aktiviteettia Poksun kanssa vai pysytäänkö jo kotona ja valmistaudutaan pikkuhiljaa arkeen. Maanantaina alkaa työt kummallakin. Niin siitä sitten pikkuhiljaa arjen aherruksia. Moi moi! Viimeinen kesälomapäivä on käsillä tässä ja tulin tänne Poksuun päättää tämän 5 YouTube-jakson viimeisen videon. Eli kiitän kaikkia, kun jaksoitte katsoa ja olla mukana meidän kesälomalla. Ja pistäkää kanava tilaukseen ja katsotaan, saadaanko talven aikana materiaalia myös aiheesta, jos toisestakin kenties YouTubeen aikaiseksi. Aika näyttää. Moikka!